Hyvää torstain alkuiltaa immeisille. Siinäpä on. Ja eukko. Ei ole eukko, mutta tämmöinen grandiosa Big One, American Pan Pizza, Double Pepperoni. Mozzarella ja edamjuustoa, pepperonimakkaraa ja ananasta. Tämmöinen. Pakastekiekko. Kylläpä vain. Ja ruokajuomaksi tällä kertaa Bon Aqua Vichy Classic. Korkea hiilihappoinen. Odottakaapas pieni hetki. Hajos nimittäin se yksi, kyllähän te muistatte, rulla. Rulla meni ja hajosi, niin nyt täytyy ihan tämmöisiä perinteisiä työkaluja käyttää. Pieni hetki. No niin. Ja sitten double pepperoni kiekon kimppuun. Tai kiekon palasten kimppuun. On siinä ihan kohtuullisen paksu pohja. Mm-hmm. Tästä nyt puuttuu eräs semmoinen oleellinen juttu. Mikähän se voisi olla? Keksikö kukaan? Olisikohan se jalapenot? Kuumaa. Jalut on taas vaihteeksi loppu. Enkä tietenkään muistanut ostaa. Äläpäs kuohu yli. Hampaita apuna käyttäen tämmöinenkin Bon Aqua Vichy Classic -puteli aukeaa oikein mainiosti. Onpas viliposta. Viliposta vissyä. Joo. Kyllähän se ihan vissylle maistuu. Ihan jees kiekko. Grandiosa. Big One. Double pepperoni. Mikäs se on tubettajilla semmoinen? Semmoinen lempi pakastekiekko. Laittakaa kommenttiosioon, jos haluatte. Pakkohan ei ole. Mutta tämmönen alkuiltapala. No, eiköhän tällä nyt pärjää ihan koko tämän illan. Ei tarvi ruveta erikseen iltapaloja sitten vääntämään. Kyllä. Hyvä pizza. Vaikka nyt ei niitä herkkuja olekaan. Jalapenhoksia.
siellä Rokilla vähän asiaa. Minä jo ajattelin, että eikö yhtä kunnon eukkoa tule, vaikka perkulle on melkein puoli litraa mennyt. Bon Aqua, Vissi Classic juomaa. Tulihan sieltä nyt semmonen kohtuullinen eukko. Mutta minäpä jatkan tässä Big One Double Pepperoni -kiekon napostelua. Vieläkö? No niin, eiköhän tämä nyt pääty tämä video tähän näin. Erittäin mukavaa torstai-illan jatkoa. Jokaiselle päällä maan. Heipä hei.